Hyvät naiset ja herrat, ladies and ladies. Vuoden 2016 karttu. Hänestä kiireessä on se huono puoli, että se vie paljon aikaa. Häneltä on turha kysyä aikaa. Hän määrää, kello on. Kaikissa meissä on vikamme, mutta hänestä niitä ei vain huomaa. Terveisiä Pasi Moilaselle. No Pasille terveisiä, että tässä tullaan perästä ja tavoitellaan samaa rutiinia kuin hän. Another point of